Marolam. Hyvin paineista pieneksi tuon kulman ja siinä tulee sitten se Eetu Selänteen avaus maali Mestiksessä. Tarpeeksi kun tuossa ennakko tutkailussa pohdittiin, että tuleeko sieltä niitä maaleja vai ei, niin siinähän se tulee. 2 minuuttia pelattu ja jollain tapaa ehkä jopa historiallinenkin hetki. Kun kiekkopojat tätä Selänteen paluotteluksi mainosti, niin sieltähän se tulee Eetu Selänne kauden avaus ja samalla Mestisuran avausmaali. Ja tutun näköistähän se on. Nimi ehkä velvoittaa laukomaan juuri tuolta paikalta suoraan syötöstä ja laadukas laukaus onkin pienestä kulmasta. Ja nyt saa kyllä sitten myöskin Kasperi Lehikoinen ottaa tästä. Tästä kyllä osa itselleen tässä nähdään. Ei oikein odota tuota laukausta pienestä kulmasta ja mikä siinä se kelpaa Selänteelle vieraan.